Oot varmasti nähnyt Rabbit Roadin. Tällä hetkellä kaikki striimaajat pelaavat sitä. Näimme paljon klippejä, joissa on Max Win ja kaikkea. Ja tänään aion tehdä tämän videon kertoakseni yksinkertaisesti, miten pelata Rabbit Roadia, jos haluat kokeilla. No niin, Rabbit Road, mikä se on? Se on peli vähän kuin Chicken Road, joka menestyi todella hyvin. Samoin monet striimaajat ovat pelanneet sitä, ja siitä on ollut paljon klippejä. Itse asiassa tarkoitus on, että teillä on kani, joka liikkuu, ja sen mukaan, mitä panostatte jokaisella hypyllä, jokaisella liikkeellä, saatte kertoimen. Joten esimerkiksi panostan 10, ja koska kerroin on 1,03, se tekee 30 senttiä. Ja jos otan rahat ulos, niin voitan siis ne 30 senttiä. Ja se on siis peli, jossa minä suosittelen, että ette mene kovin pitkälle, mutta siitä puhun teille ihan kohta, kerron teille tekniikkani. Mutta näin, tämä on mitä pitää tietää tästä pelistä. Pelaamiseen se on, tällä hetkellä suurin piirtein on useita kasinoita, jotka tarjoavat sitä, useita ranskalaisia kasinoita. Ongelma on, että on melko paljon huijauksia, joten mitä minä suosittelen, on yksinkertaisesti pelata joko alustalla, jonka jo tunnet, missä tiedät, että olet jo voinut saada rahaa takaisin, erityisesti esimerkiksi Chicken Roadilla. Tai jos ette tiedä, missä pelata, niin minä listaan joka viikko luotettavimmat kasinot, joilla itse pelaan ja joista olen jo saanut rahani takaisin. Ja laitan sen kuvaukseen tai tämän videon kommentteihin. Täytyy olla todella varovainen, koska on olemassa vääriä kasinoita, jotka jäljittelevät täydellisesti oikeita kasinoita ja siten oikeaa Rabbit Road-peliä. Mutta kun haluatte saada rahojanne takaisin pankkitilillenne, rahat, jotka olette voittaneet esimerkiksi Rabbit Roadilla, niin kasino käytännössä ghostaa teidät, ei vastaa enää ja ette koskaan kuule mitään ja rahanne ovat menneet. Joten olkaa tarkkana tämän väärennettyjen kasinosivustojen huijauksen kanssa. Pelaa vain kasinoilla, jotka ovat joko tunnettuja tai joilla olet jo pelannut, tai niillä, jotka mä olen laittanut kuvaukseen ja joilla pelaan useimmiten, ja sulla on linkki, sun tarvitsee vain klikata sitä. Luulen, että on yksi, joka antaa, kirjoitan sen ylös, mutta on yksi, joka antaa mahtavan bonuksen tällä hetkellä Rabbit Roadin pelaamiseen, siinä se, ja sen jälkeen se on hyvin yksinkertaista. Luotte tilinne kasinolle, talletatte rahaa, ja sitten menette 1000 peliin Crash Game-osiossa. Päädytte tähän peliin, joka on Rabbit Road, ja miten se toimii. Itse asiassa teillä on vain, minä annan teille oman tekniikkani. Kun pelaan easy-tasolla. Tiedän, että on ihmisiä, jotka mieluummin pelaavat esimerkiksi hard- tai hardcore-tasolla, koska periaatteessa esimerkiksi saadakseen 0,44 bonusta hardcore-tasolla, niin easy-tasolla täytyy mennä, olette nähneet, kuvitellaan tonne 1,48. Täytyy tehdä melkein 10 hyppyä, jotkut pitävät sitä liian vaikeana, ja mun tekniikni on aina pysyä aivan alussa, sanotaan 1, 2, 3, 4, 5. Useimmiten pelaan 5-10. Ja itse asiassa en tee paljon voittoja, mutta pikkuhiljaa. Nyt olen voittanut 1 euron ja 50 senttiä. Itse asiassa mun mielestäni se on liian riskialtista, koska jotkut pelaavat hardcore-tilassa ja vain menevät ensimmäiselle ruudulle ja nostavat rahat. No kyllä, siinä voitat 4 euroa ja 40 senttiä, mutta itse asiassa melko usein jäät kiinni. Joten näytän teille, että jään kiinni, mutta ja siis siinä menettää melko nopeasti rahaa. Musta on vähemmän riskialtista pelata helpolla ja pelata vaan alussa, jolloin on hyvin vähän mahdollisuuksia, että jäät kiinni. Tämä on se minun tekniikkani. Se olkaa tarkkana huijauksista, joista kerroin teille. Olkaa tarkkana, millä kasinolla pelaatte. Tällä hetkellä on melko paljon huijauksia liikkeellä, koska peli on melko uusi ja monet striimaajat puhuvat siitä. Näemme paljon klippejä TikTokissa. No niin, ja sitten on paljon ihmisiä, jotka yrittävät huijata teitä. Suosittelen käyttämään kuvauksessa olevaa linkkiä, hyödyntäkää bonukset, jotka siellä ovat. Kirjoitan ne, koska en tiedä tarkalleen, mikä bonus on tällä hetkellä